Nyt te tehdään se oma biisi. Tehdään. Mä helvetin. Tehdään. No. Mites tää lähtis tästä? No olisko sulla loppunut ottaa riffiä? No olis mulla pari ideaa. Walk! Pantera 92. No, entäs tää? Children of Bodom. Every time I die, 2000, Laiho. Orsupita. Sermon. Melodödö, Oulusta. Crucified. Necrobutcher of Infernal Legions, 89.